asiakas sanoi äsken mulle, että oot vähän räjähtäneen näköinen. Helpostikin pikkumuuton jälkeen. Mutta tässä sitä, kuulkaa, toimitellaan kauden viimeisiä tuotteita. Itse asiassa pakettia ei enää autossa ole kauhean paljon lähtövalmiina, mutta tuolla on ainakin tyhjennettyjä laatikoita ja tuotepakkauksia ja tässähän tää putiikki pyörii nyt ympärillä. Toin tähän liikkeen pihaan aika paljon lisää actionia, kun tulin paikalle ja saman tien tuli 4, 5, 6 autollista asiakkaita hakemaan tuotteita, että saat jouluksi kotiin. Ihan mahtavaa. Nyt ottelen vielä yhden ja sitten